Kohteita, joissa olosuhteet eivät anna armoa. Kylmä kallio, ahtaat tilat, tiukka aikataulu. Silloin tarvitaan tekijä, johon voi luottaa. Leijona Lujitus työskentelee siellä, missä vaaditaan enemmän. Tunneleissa, kuiluissa, vaativissa erikoiskohteissa, yöllä ja päivällä. Ruiskubetonoimme, verkotamme, ankkuroimme ja sahaamme kiveä siellä, missä tarkkuus ratkaisee. Betonityömme viimeistelevät kokonaisuuden. Me vahvistamme kallion, varmistamme rakenteet ja pidämme työmaan liikkeessä. Reagoimme nopeasti, toimimme turvallisesti ja pidämme kiinni sovitusta aikataulusta. Jokainen poraus, jokainen pultti, jokainen betonivalu on lupaus laadusta. Olemme mukana kehittämässä alaa yhdessä johtavien toimijoiden kanssa, testaten, oppien ja viemässä osaamista eteenpäin. Työmaa kerrallaan. Kun työn täytyy kestää aikaa ja painetta. Leijona Lujitus.